Let the midnight special shine a light on me. Let the midnight special shine a light on me. Shine a light on me. Let the midnight special shine a light on me. Shine a light on me. Hyvät naiset ja herrat, ilta on edennyt jo kliimaksivaiheeseensa. Tervetuloa paljon puhuttuun, vauhdikkaaseen, loistokkaaseen Midnight Special Showhun. Luvassa on kauniita naisia, komeita miehiä, maailman parasvaloissa paistattelevia megastaroja, ohjelmaa, jossa on munaa! Tuoksuvat kukkasemme. On ollut ehkä hetkiä, jolloin olette epäilleet oman upseerioppilaanne kykyä, kun hän on täällä armeijan harmaissa ollut, seurata ajan henkeä ja sen mukana liikkuvia trendejä. Lars ja Göran ovat tulleet todistamaan luulonne vääriksi. Poikarna, varskuudaa! Arvoisa yleisö, tervetuloa seuraamaan syksyn 91 ehdottomasti merkittävimpää muotitapahtumaa. Ja tänä iltana tulette näkemään syksyn kuumimmat uutuudet suoraan Pariisin arvostetuimpien muodinluojien kokoelmista. Tämä uskalias kavalkaadimme sisältää pientä ja näppärää pikkujoulun rientoihin sekä värien loistoa syysarjen harmauteen. Olkaa hyvät ja nauttikaa! Ja ensimmäisenä lavalle saapuu Pierre ja hänellä on yllään uutta mielekästä linjaa edustava trenssi, joka alla shakkiruutukuvioinen blazeri ja jalassa on bassu. Missä ihmeessä Pierre? Eihän täällä oo ketään, nyt tää menee ihan de. Mitäs me nyt tehdään? Pakko meidän tähän jotain repiä. Hei, tuota tulee joku. Onks se Pierre? Ei silloin väliin, kehitellään jotain. Iltaa, ja mikähän on herran nimi? Ja so, upseerioppilas! Aina valmiina kaikkeen! Tämän syksyn uusin ja kuumin uutuus on tämä kauneuskasvonaamari. Yhdistettynä rohkeasti leikattuun Magic Taika-viittaan sekä
ultrakeveän ja mukavaan pyöräilykypärään syntyy asukokonaisuus todelliselle City-ihmiselle. Ja City-asun alta paljastuu. Jos metsään haluat mennä nyt asuste, johon kuuluu reppu, etelämatkoilta tuttu vyölaukku, upeinen yksityiskohtinen sekä pitkä takki miehille, jotka kulkevat omia polkujaan. Ja päässään upseerioppilaalla on mannermaiseen tyyliin turkislakki. Reppu on suunniteltu todelliselle bisnesmiehelle. Siinä kulkee mukavasti mukana niin kannettava sylimikro, telefax, printeri kuin NMT-puhelinkin. Sivutaskuissa vara-akutkin kulkevat mukavasti mukana. Ja sporttiasunnan upseerioppilaallamme on kaksiosainen, menevä, katseet taatusti vangitseva ulkoiluasu. Ja päässään hänellä on baseball-henkinen lippalakki. Tämä todella nerokas ja monipuolinen vyölaukku on tarkoitettu kovaan menoon kaikille maailman matkailijoille. Olemme saaneet erityisen myönteistä palautetta etenkin Jugoslaviasta sekä Lähi-idän kuumista lomakohteista. Syksyn pimeiden iltojen piristykseksi kävisi vaikkapa nahjaleikki. Tässä upseerioppilaalla on päällään pikkuketterä musta naamioasu. Ja mukavana pikku yksityiskohtana hanskat aitoa nahkaa. Sulla on Lars aika hyvä artikulointi. Naamioleikkien jälkeen upseerioppilaamme pukeutuu italialaiseen Uno-oloasuun. Asusteen täydentävät kimmoisaat ekstra elastiset housun kannattimet. Illan pimetessä UO vetää päällensä silkkisen pehmeän, suorastaan ihoa hivelevän yöasunsa. Asusteen valmistaja takaa jo monen 10 vuoden kokemuksella, että et tarvitse unta aamu 6 jälkeen. Hyvät daamit, kurssijuhlien pikkutunneilla vastuuntuntoinen upseerioppilaamme pukeutuu veikeään leikkikumiasunsa. Muista, koskaan et voi olla turhan varovainen. Tämä kaksiosainen asuste koostuu reiluista sinivalkoista boksereista sekä jo tutuksi tulleista monikäyttöisistä housun kannattimista. Asusteen täydentää silkkinen tornisolmio. Ja kun kevät koittaa, pukee tuoreen reservivänrikki päälleen komennusasun, johon kuuluu atleettisuutta korostava uimaosa sekä mahtavan kokoinen rantaosa. Arvoisa yleisö, näitä asusteita voitte yhdistellä, lisätä tai vähentää yleisen palvelusohjesäännön sekä pääesikunnan pysyväismääräyksen numero 1/91/197 mukaan. Lisätietoja asusteista saat valtion pukutehtaalta. Ja mikä parasta, tilauksesi toimitetaan postitse kotiisi huomaamattomasti paketoituna. Kiitos! Kiitos! nousen punkasta. Ainoa ajatukseni susta kuultasin, baby. Et tiedä kuinka kaipaankaan.
kuinka kaipaakaan. En halua tähtiä, mut en halua timanttia. Mulle riittää se, että tehdään kun sovittiin, baby. Et tiedä kuinka kaipaakaan. Vissusyllä AIDS ja tippuri. Satiaiset ja klamydia, ne on kaikki sukupuolitauteja. Jos saat satiaisia, on silloin kutina kauhea. Niitä saat sellaista partnereista, jotka ei huolehdi pesusta. On yksi hirveimmistä tippuri, tuntuu sitä kuin vehkeet tippuisi. Sen saat kyllä helposti, jos sulta unohtuu kondomi. Sä huomaat, sulla on klamydia ja kirvelee pissatessa, etkä millään kehtaa tunnustaa, tyhmyydellä sen saa. Jos tauti iskee vehkeisi, mene rohkeasti lääkäriin. Tohtori sinut tarkastaa ja vaivan kyllä parantaa. Mutta älä hanki AIDSia, sillä se on tosi hankala, koska sitä ei voi parantaa ja siitä seuraa kuolema. Olipa kerran Satumaassa kuningas ja kuningatar, jotka olivat jo pitkään toivoneet itselleen lasta. Ja vihdoin monien vuosien hartaan toivomisen ja kovan yrittämisen jälkeen he saivatkin perillisen, kauniin pienen tyttären, jonka posket olivat ruusunpunaiset ja korvat kuin pienet ruusun nuput. Kuningas ja kuningatar antoivatkin hänelle nimeksi Ruusunen. Kuningas ja kuningatar päättivät järjestää suuret ristiäiset, joihin koko Satumaan väki kutsuttiin. Niin paitsi ilkeää noita ei kutsuttu. Kaikki riemuitsivat ja karkeloivat, ja hyvät haltijattaret antoivat Ruususelle kukin oman lahjansa. Ensimmäinen antoi viisautta ja oikeudenmukaisuutta, ja toinen antoi kauneutta ja älyä. Pikkuprinsessa aukoi innostuneena paketteja äiti kuningattaren sylissä, isä kuninkaan valvoessa. Mutta äkkiä salamat leimusivat ja ukkonen jyrisi. Paha ja ilkeä noita!
saapui linnaan ja hän oli todella vihainen. Miksi ei minua ole kutsuttu juhliin tämän lahjojen Ruususelle? Kostoksi Ruususen pitää kuoleman, kun hän rukilla kehrätessään tökkää itseensä neulalla ja noita nauroi ilkeästi. Hyvä haltijatar syöksähti kuitenkin näkkiä väliin. Seis! Voin vielä muuttaa taian. Prinsessa Ruusunen ei kuole. Hän vain nukahtaa 100-vuotiseen uneen. Kunnes komean prinssin suudelma hänet herättää. Pelko väistyi kuitenkin ajan myötä Satumaassa. Ja elämä palasi normaaliin uomaansa. Kuningas kuitenkin viisaana miehenä määräsi, että kaikki rukit oli hävitettävä koko Satumaasta. Prinsessa kasvoi ja kaunistui, ja 16-vuotiaana hän oli oppinut jo kaiken, mitä pikkuprinsessan kuuluikin. Mutta Satumaan kaakkoiseen kulmaan, pienen ympyräkaupunkiin, oli jäänyt yksi rukki. Ja prinsessa, utelias tyttö kun oli, halusi oppia kehräämään. Ja voi, prinsessa tökkäsi kuin tökkäsikin neulan käsivarteensa. Ja koko Satumaan väki nukahti siihen paikkaan. Koko Satulinnan peitti aikojen saatossa runsas ruusupensas. Ja seudun ihmiset unohtivat koko linnan. Mutta kuitenkin seudulla liikkui huhu, että jossakin ruusujen alla oli linna piilossa, jossa kaunis prinsessa nukkui 100-vuotista untaan, kunnes komea prinssi hänet suudelmalla herättäisi. Ja komea prinssimme päätti pelastaa prinsessan. Hän lähti etsimään linnaa, joka oli ruusujen kätkössä. Mutta paha noita huomasi asian ja lähetti lemmikki lohikäärmeensä tappamaan prinssin. Muutenhan hänen kostonsa ei olisi täydellinen. Seurasi kova taistelu, ja lohikäärmeen liekit polttivat prinssiämme, joka kaatui väsyneenä maahan. Mutta unelma kauniista prinsessasta nostaa hänet jälleen jaloilleen. Ja kovan kamppailun jälkeen hän onnistuu kuin onnistuukin pistämään lohikäärmeen kuoliaaksi. Mutta paha noita ei vieläkään anna periksi, vaan hän lentää itse luudallaan taistoon prinssiä vastaan. Noidan taikasalamat polttavat prinssiä. Taistelu raivoaa kiivaana, mutta viimein prinssin miekka osuu ja noita kaatuu kuolleena maahan. Prinssimme tietää, että hänen täytyy olla lähellä päämääränsä. Ja hän syöksyy uusin voimin läpi villiruusujen, raivaten tietä urhoollisella miekallaan. Viimein hän pääsee esteiden läpi nukkuvaan linnaan, missä prinsessa Ruusunen nukkuu untaan. Prinssi kumartuu prinsessan vuoteen viereen ja suutelee tätä hellästi. Prinsessa ja koko Satumaa herää. Prinsessa rakastuen komeaan prinssiin heti ensisilmäyksellä. Ja pian Satumaassa vietettiin häitä. Kuningas antoi uljalle prinssille tyttärensä ja puoli valtakuntaa. Ja kaikki elivät elämänsä onnellisena loppuun saakka.
Myös paha noita oli saanut palkkansa. Sen pituinen se. Muistan illan, jolloin vettelit mun. Yöhön haminan toit kuumaa huumaa. Tunsin tulisesti haasteesi sun. Annoit aloitteensa siihen suuntaan. Tanssit maneesissa kiihkein liikkein. Ja tiesit hyvin mitä mulle teet. Ruusu, ruusu, oi ruusu. Ruusu, ruusu, muistan sua. Tuon nuoren vartalon, näen alla auringon. Sen joka liike suo nautinnon. Ruusu, ruusu. Meni asemaan ja laittaa tulitoiminnan. Ja kun Ilmekäs taisteli ampui vielä viimeisen laukauksen. Asemaan Koivujen maastoon. Pipot peittävät tämän kaljutuksen. Mutta taistelukentällä kaikki on mahdollista. Joka on tuolla Einustalla, hotelli Hiltonin. Tästä kääntää ne useammat siihen. Ja tämähän kääntyi tässä. Ja sitten pitää aina kun me ammutaan, saada tämä ulkoma siihen keppiin. Periaatteessa joo. Staattisesti vai kehittää mitään liikennettä, ja sitten suhteessa vihollisen toiminta sitä tiettyä taitoa. Lähinnä tuo laite, mikä tuolla korvautuu tulevaisuudessa, nämä poistuu. Sen jälkeen varaa. Ja sitten tästä näin. Jos panssatiin, kyllä sä ymmärrät. Joo, kyllä. Ja mä ymmärrän. Noikseen. Haluatko katsoa? No tarttu. Tässä edessäni oleva patsas on pystytty kiitollisuudesta. Sitä työtä kohtaan, mitä Barbara Santtiin teki kurssien ensimmäistä 43. upseerioppilaiden hyväksi. Hän ei ehkä eläissään saanut paljon kiitosta, mutta kuollessaan hän varmasti tiesi tehneensä hyvän päivätyön. Itse hän sanoi työstään näin. Tahtoisin aina elää poikien lähellä. Se muodostaa minun elämäni. Ihailen heidän reippauttaan. Ja sen vuoksi haluan auttaa ja palvella heitä omalla tavallani.
Kiitosta en kaipaa, mutta elämäni suurimpia hetkiä on, kun joku entinen oppilas Haminassa käydessään poikkeaa minua tervehtimässä. Aholaisen rouva on auttanut minua. Hänen avullaan nostin talonin tästä lähettyviltä. En asu enää alakaupungissa. Aholaisen paakarit. Ne leipovat pullat, munkit ja sämpylät, joita olen teille aamuvarhaisesta tarkkaamassa. Sellaista se on ihmisen elämä. Harvoin suuria iloja. Mutta Haminahan on pieni kaupunki. Taloni ovet avoinna ystävien tulla. Grammofoonikammarissa on viihdyttänyt monen kurssin oppilaat ja heidän daamejaan. Tunnen itseni suorastaan onnettareksi, jos kattoni alla on solmittu onnellisia liittoja. Miten kauan tätä onnea kestää? Vasta äsken oli lama, joka tuli jostain Amerikasta. Kun ei vaan tulisi sotaa. Minulle riittävät tämän astiset sodat ja levottomuudet. Oli ensin maailmansota ja sitten teidän suomalaisten kansalaissota. Kuvitelkaa. Veli surmasi veljensä. Toinen oli punainen ja toinen valkoinen. Ja veriviha oli välissä. Mikko, se onneton ihmislapsi, juoksi milloin punaisen ja milloin valkoisen vaatteen perässä. Ja yritti kertoa, mitä oli kadulla nähnyt. Rauha.